Let's kaikki kiimaan! Ja jätkys vähän BNN Eat Blood Party! Ja täällä on Remember Hans! No kuka hän Hansin voisi unohtaa, koska Hans oli se sirkosdirektööri, joka piti mut ja Benin erollaan erillään. Silloin kun me pelattiin itse Edillä. Mutta joo, nyt sitten täällä on vähän laavaisempi kenttä ja... Mä en tiedä, mitä tää liittyy Remember Hans, mutta moottorisaha! Hehehe! Hans, I'm coming if you are here! Minkä Hans katosi? Ei se kuollu. Se ei kuollu, sitä mä niinku veikkaan, mutta... Jonnekin se jääpä katosi. Ring, ring, ring. Mitä pitää tehdä täällä? Mitä mennä varmaan tänne? Tänne näin. Vois mä heittää tän... Mitä mä sahasin äsken? Omaa päätäni vai ei? En nyt sentään. Huhu. Mut joo, tämä kenttä. What I need to do. Täällä on kanoja. Cool. Mä en halua tappaa sitä kanaa. Huhu. Lennättipu, lennä, wii. Täällä on lusikka. Lennättipu. Oho. Ei minun tipuni. Mun tipuni ei kestänyt. No niin, tipu. You are mine now. Wii. Sitten jos mä heitän sut tipu... Okei, mä tapoin sen tipun. Hups. Nappi auki. Mun pitää varmaan heittää oma pääni tänne. Mä en luota tähän heittämiseen yhtään. I did it! Vaikka mä en luottanut heittämiseen. No, ja tuolla pitää vissiin taas kiipeillä hakevää tipuja. No, ei kai siinä. Sitten me kiipeillä haetaan tipuja. Okidoki. Täällä on kuolemanesteitä. Mä unohdin kokonaan, että tässä oli V. Mä muistan koko ajan, että tää hiiren klikki on se kieriminen, mutta se onkin V-kirjain. No ei kai siinä. V-llä kierii. Noin, ehjänä mentiin, ehjänä tullaan. Whoop, whoop, whoop. Whoop, me pitää löytää täältä vissiin taas joku kana. Veikkaisisin. Tää on aika sekavan näköistä tästä punasta. Me ei pidä löytää kanaa, vaan meidän pitää mennä täällä tällaista kamalaa teräpaikkaa pitkin. Oh my god, pitäisi tämän olla vaikea, sehän oli ihan easy biisi. Haa, lattialuukku, sinä et huijaa minua tällä kertaa. Oh my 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 my, minun peppuani viilellään täällä melkein. Okidoki, minun varpaitani viilää täällä melkein, en mä tarvitse mitään moottorisahaa, minä olen brä. Oh my god, mun varpaat melkein vilttiin taas. Tässä mä voin mennä vaan näin, ja sit mä voin nousta ylös, sitten taas. Wee, I did it, hippie puree. Oh my, toi näytä yhtään hyvältä tää moukari. Au, se otti kipeää. Höplää, mun hattu! Minun hattuni meni. Minun kaunis myssyni, oh my god. Täällä pitää mennä vähän varovaisin. Katsotaan mun käsiä. Onks tää kaikki hyvin? Tää ei näytä hyvältä. Pitääks tonne päästä? Millä mä pääsen tonne? Heitän kenties pääni tonne vai? Pataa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 
pysy kiinni päässä, niin tämä on hyvin haastavaa. No niin, haastista puheen ollen, metsi pääsi tänne. Hyvä ötökkä, pidä tiukasti kiinni. Miko, I'm gonna eat you. Huh, tää oli ihan kiva kenttä, mutta mitä niin, remember Hans? Miten toi liittyy Hansiin millään tapaa? Patorra Tover 1. Ei näytä yhtään hyvältä. Näyttää todella... Päästä mut sinne. Näyttää todella vaikealta kentältä. Okidoki. Eli, mikäs tämä kenttä idea on? Tästä voi kiivetä? Ei. Tässä on 20 HP:ta. Miksi tästä tulee semmonen olo, että... Niin joo, tässä on 20 HP:ta. Miksi mä tein noin? Eli joo, täällä pitää niinku päästä ylemmäs ja ylemmäs ja pysyä mahdollisimman elossa, koska elämiä on vain tietyn verran. Tässä äsken oli loputtomasti. Nyt on taas tietty määrä lifeja. Oho! Joka on aika surullista. Tuolla ei ole mitään.
Tuolkaa ei oo mitään. Täällä on joku myrkkyruisku. Mä voin ruiskuttaa jotain. No niin, höplää, höplää. Kyllä tämä meiltä hoituu vaikka. Mitä mä saan ton ruiskun pois? Miksi täällä pitää olla näitä ruiskuja? Mitä nää ruiskua tekee? Tartteeks tätä oikeesti? Mä en usko, että tää ruiskua tarttee. Mä en halua uskoa, että siellä tarttee täällä. No moottori saa, oho. Eihän tää tarvitse täällä edes, tää vaan tää turha. Turha. Juttu metsi kädessä! Mä kuolin. Kiitos, ruiskua ei oo enää mun kädessäni. Ja sit täällä on nää typerät lelut. No ja mistä kohtaa se menee? Se menee ihan tästä. Ei kun mä hyppään tästä, niin täällä on paljon näitä kauheita asioita. Eli se menee suoraan tosta ja toi menee suoraan tosta. Eli tässä on turvallista ja sitten taas tossa ei ole yhtään turvallista. Tässä on turvallista. Mä veikkaan, että tässä on turvallista kyllä vain. Tuolla ei ole missään turvallista. Oh my god, I did it! Oikein tuolla ei ole missään turvallista. No täällä on turvallista, koska checkpoint! Ja sitten meidän matkamme jatkuu ylöspäin. Mitäs kivaa täällä on? Lisää moottori... Oh my god. Lisää moottorisahoja, lisää teriä, kamalia teriä. Ehkä mä menen sitten tällaisena puolirampana täällä. Kattokaa mitä kivaa täällä on rampana. Pitää aina varoa... Oh! Faki, mä säikähdin. Mä en tiedä miksi mä säikähdin, mä säikähdin. Mä en tiedä, onko se normaali, että mä oikeesti säikähdin tota. Mä säikähdin jotain niin omituista asiaa kuin se, että mun vartalo katkes. Ja nyt täällä on joku head throw wake. Ei, tää pitää varmaan heitellä päätä oikein urakalla. Ei kuulosta hyvältä. Ei kuulosta hyvältä tämäkään. Oh my. Onks tää oikeesti 20 elämää ja rajaton aika? Okei, me pitää heittää pää tonne. Oh, se meni läheltä. Se meni superläheltä. Minun pitää mennä oikeesti hypätä ton päälle. Nope. Minä en pysty tällaisiin hyppyihin, ne ovat liian vaikeita. Noin, mä oon tässä. Sitten kun pitää taas heittää mun pää tonne. Come on. No niin, ja sitten mennään taas. Herätään uudelleen. Pitää syö kivasti HP:ta oikeesti. Mitä mä sulla teen? Push me. And touch me. Push me. Oh my god! Mä en edes ollut hereillä, mitä tää tapahtuu. Mut okei, me mennään täällä näin päänä ja toivotaan, ettei mikään ilkeä tapa. Mitä tuolla vedessä menee niinku jotain laaseria? Mut jotain mun killer clownin pää kierii täällä onnellisena. Mitä noi jo? Siellä menee jotain pommeja. Joka ei näytä kovin hyvältä. Oh, ja sit me ollaan täällä. Entä tää toinen? Me ei painettu kumpaakin. No me painettiin kumpaakin. Ovet on auki. Mitä mä teen näillä ovilla? Mihin mä nyt menen? Mun pitää heittää pää tonne. Okei. Okei. Tuonne noin. Patai! What is that? Maailman huonoin heitto. Maailman surkein heitto. Mulla loppuu elämät tätä menoa. Tämä tähtäys on... Oh my! Mä pääsin sen, mä en tiedä millä ilmeellä mä pääsin. Mulla on 12 HP:ta. Nyt varotaan lattiaa, koska mä en todellakaan... Oh my god. Mä en luota tämän lattian yhtään. Toi lattia näyttää kauhealta. Tuolla on pommeja. Oh my godi. Okei, me juostaan täältä... Nousi ylös! Oh my god! Oh my god! Me siis sanoo Benny, mutta et olekaan Benny! Mitä pitää täällä tehdä? Niin, mitä täällä pitää tehdä? Ne tiputtaa noita... pitäis mun heittää mun pää tonne vai? Miten mä nyt sen tonne muka heitän?
Okei, mä en heitä sitä ihan noin. Mitä tää tapahtuu? Missä mä oon? No niin, kokeillaanpas uudelleen. Ei näin, ei näin, ei näin. Mene kiinni. Oi, melkein. Oo, mä pääsin. Oo! Oi, mä pääsin just checkpointtiin. Huh. Ja turhaan sinä naureskelet siinä, koska minä pääsin checkpointtiin silti. Eli mikäs täällä on ideana? Täällä on ideana mennä näin ja sitten niinku näin, mitä noin on liekiheittimiä. Onpas kammottava roundi. Mitä? Mikä? Toi näyttää... Ei, mä menin tuolta jo. Meat boy, I coming. Minä näen sinut. Minä näen sinut, herkullinen liha. Herkullinen liha, herkkulihaa, jam jam jam. Se kenttä on siinä itseasiassa todella helppoja kenttiä, kun miettii. Ja sitten täällä olisi sellainen kuin nappimaailma. Nappista maailmaa meille. Tässä on varmaan paljon nappeita. Nappeja. No siinä on meidän eka. Ja siinä on meidän toka. Toi lattia näyttää ällöttävältä. Tämä näyttää semmoiselta, että tätä ei ole tehty loppuun asti tää kenttää. Kattokaa tää. Tai sitten se on tän style. Suhko tahdistava style, jos multa kysytään. Mutta on täällä paljon, että täällä on taas tää ihana musiikki täällä mapis. Ja sit mennään täältä pois. Voi jukulaaserit. Mihinkäs sitten? Mun pitää päästä tonne niiden väliin. Tää musiikki on niin ihana. I love it, I love it. Checkpoint! Mulla on 20 elämää jälleen kerran. Elämiä on 20. Push me! And touch me! Okei, se oli huijari. Au! Se käski minut työntää itseänsä ja sitten se huijasi minut suoraan kuolemaan. Mun pitää itse asiassa päästä ton push me and touch meen toiselle puolelle. Mun pitää päästä push meen toiselle puolelle. Lelelelele. Push me and touch me. No niin. I did it! Ehjänä, ehjin nahoin. Mihinkä se nyt lentää? Aiemmin lensi tänne ja nyt ne ei enää lennä tänne. What is this? Okei, mä en tiedä mikä se on. Huh, täällä on laseria. Hupsi daisy. Hupsi daisy. Sitten me mennään täältä alineen ja hoplää. Okei, mä en tiedä onko toi napin painaminen hyvä idea, koska mä olisin päässyt paljon helpommin, jos mä en olisi painannut sitä. No nyt kun mä kerta painoin sitä, niin kärsitään sitten painamisen seuraukset. Ja nappi open sesame ja sitten näin. Oh, mikä toi checkpointti? Onko toi mikä se on? Mitä tossa tapahtuu? Mä en näe mitään, kun tässä on niin kirkasta. Mä pystyn olemaan tässä just kyykyssä. Nice. Ja sitten meidän operation... Oh, oh, ah. Operation oh, oh, ah. Hieno operation, sanoisinko suorastaan. Pystyis mulla tässä kyykys pystyyn? Hyvä juttu. Hyvä juttu, hyvä. Oh my, toi ei näytä hyvältä. Eli ne niinku... Oh my! Just jo. Ei, ei, ei taas! Mun pitäisi niinku tässä HP-määrässä päästä... Oh, mä pääsin. Ei, älä! Miksi suoraan mun päälle? Come on, soi mitä tahansa reitteen, sä tulet just mun päälle. Typerä pommipallo. Mene minne tahansa muualle paitsi minun päälleni. Sinä myös. Ei! Ei, ei, nousi ylös. Ooooooo. Me painettiin sitä nappia. Hurraa, nyt sieltä ei enää painaa. 13 elämää. This is not good, yeah. This is not good, yeah. Yeah, yeah, yeah. Vahtimakkara. Vauhtimakkarat sentään. Irti! Irti! Päästä irti! Älkää tappako meitsiä. Mä yritän vain päästä napille. Ei! Mä yritin vain päästä napille, mä pääsin napille ja kuolin omaan virheeseeni. Tippukaa minne tahansa muualle paitsi tänne. Oho! Oh! Oh my god! Please opettele hyppäämään. Se olisi paljon helpompaa, se olisi paljon helpompaa. Siellä checkpoint, hurraa, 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 hurraa.
Nappi! Ja sitten siellä nappi! Ja siellä on toinen nappi! Please, ei enää mitään kamalia ansoja. Täällä on 4 nappia. Me boy, I love you! 9 elämällä. Hyh, sanon minä. Eli joo, semmosia hirviömappeja. Oh my god. Laaseritunnelit. Mä en nyt tiedä, onko mä kovin innoissani menossa pelaa laaseri. Oh my god, toi näytti kauheelta. 20 elämää, loputon aika. Okei. Okay. No niin, mitäs täällä on homman nimi? Mä oon täällä. Mikä mun idea täällä on? Pitäis mun rikkoa täällä jotain? Kenties nää laatikot? Onks siellä alla joku nappi? Ei. Siis mikä tän mapin idea on? Mitä mä saatan auki? Otetaan moottorisaha. Jaa, täällä alla on varmaan jotain. Nappi! Oh, nice. Jätetään toi moottorisaha pois ja sitten todetaan, mä en pääse tosta ali, mun pitää mennä yli ja sitten tosta pitää mennä ali. Ja tosta pitää mennä yli ja noin ja sitten täällä pitää mennä minne, tonne alas. No ja tää olisi vaikeaa mennä tonne alas, mennään tästä näin ja näin. Tadaa, me ollaan alhaalla. Hyi, yö kun osaakin olla iljettävän näköinen paikka. Siellä on nappi taas. Me pitää mennä jotenkin tonne. Millä ilmeellä on tonne päästä? Yöh! Pakko sanoa, että mulla tulee migreeni tästä mapista. Hyi hell. Voiks tonne muka astua? Miten tonne pitäisi niinku päästä? Mun silmät sanoo hoosianna. Voiks tonne astua? Onko se turvallinen? No pää, sinä oot koi kaniini. Okei, sinne voi nähtävästi astua, mutta mieluusti kaikilla on mulla paitsi päällä. Mä oikein sattuu päähän tää kenttä ihan sika paljon. Ah, mä oon täällä alhaalla. No sen mä voin sanoa, että täällä on näitä koiranruokapurkkeja. Tää on ihanaa, nyt ei sattu päähän, mutta pian taas sattuu päähän. Hyi. Nappi. Ja siellä on checkpoint. Hippipurei, hippipurei. Ja sitten tää on lisää tätä yököttävää. Täältä pääsee yli, täältä pääsee yli. Täältä pääsee yli. Oh. Okei, sitä ei päässyt yli, mä vaan kokeilin. Mulla on 18 elämää, joten kokeilla saa. Höplää. Höplää, oh my god. Ehkä mä en mene tuolta, mä menen tästä näin. Ja sitten mennään tälle puolelle. Nää on niinku hyppynaruja. Höplää. Höplää! Tää ottaa silmiin tää mappi todella paljon, mä en tykkää. Oh, minun silmäni. Mua oikeesti voi tulla huono olo tästä kentästä, niinku... Tää vilisee mun silmissä yäk... Sori, chompiseni. Mä en pysty keskittymään tähän mappiin, koska se on vähän silleen... Ja tää chompin nimi vois olla melkeinpä killaa. Mua sattuu päähän. Et tiedä miten paljon päätä voi särkeä tällaiset mapit. Ja open sesame, checkpoint, I like it. Mä en tykkää siitä, että mua tuli oikeesti huono olo tosta alueesta. Mä en tiedä mitä tapahtuu, mutta mä pääsin ekalla. Noi puukot. Au, nyt meni varvas, nyt meni varvas, nyt meni varvas, jalkaterä, vadisit. Höplää! No ja lisää yököttävää tunnelia, kohkö. Se näyttää, että pitää mennä alas, okei. Okay. Miksi tää tausta näyttää näin yököttävältä, kun mä pyöritään sitä? Mihin pitää mennä? Tää näyttää siltä, että... Oh. Eli minne mun pitää mennä? Täällä näkyy. Mun pitää saada moottorisaha jostain. Moottorisaha, sähä, boing.
boing, boing, boppa, boing, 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 boppa, boing. Minä olen moottori, sahaa pelle, pom, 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 pom. Aha, täältä löytyy meidän määränpäämme täällä näin. Mikä siellä räjähti? Toi ei kuostanut hyvältä. Onko se saha, joka räjähti vai? Se mä ainakin tiedän, että... Mun pitää heittää mun pää tonne. Not nice. Hei kamala tämä ruutu. Mä heitin sen liian alas. Pom! Mä en nyt löydä oikeaa kulmaa, koska... Hetkonen, ei mun pidä tuolta heittää. Täällä jatkuu tää reitti ilmeisesti. Sekä mä voisin käyttää silmiä, niin tosin... Mitä mä voin käyttää silmiä, kun mua rupee oksettaa tää? Ympäristö täällä. Täällä on taas tää ällättävä nuija, joka kiusaa meitä. No se on aika mieto nuija. Tää on lisää laaseria. Oh, nyt ei haluta tippua alas. No ja sitten näin. Ja sitten täällä on lisää teriä. Doin ja doin ja... Oh, mun silmäni. Kun tekee näin, niin kattokaa tota maisemaa. Sanon minä. Disgusting. So disgusting. Täältä menee ilmeisesti portaat alas. Aami boy! Mä en tiennyt, että sä oot täällä. Mä otan checkpoint. Mä en nähnyt tuolta, että sukee goal. Ihanaa, että tää kenttä loppu mua oikeesti... Burn! Kuulostaa ei hyvältä. Mutta se jää seuraavaan jaksoon myös. Kuulostaa ei hyvältä. Eli seuraavassa jaksossa me ilmeisesti... Paletaan! Tai jotain vastaavaa. Mutta joo! Tässä oli taas 5 kenttää. Remember Hans, Porrator, Tover, Heatto, Blablabla, Button Wall, Lasertunnel ja näin. Toivottavasti tykkäsitte jälleen kerran. Mä tykkään tästä pelistä ainakin aivan sairaan paljon. Tää jotenkin... Nää kentät on erilaisia, vaikka mä en tykkään näistä parista uudesta kentästäkin. Koska ne tekee mun silmät. Tuo on oikein semmoinen, että rupee vilisemään silmissä silleen. Ei kestä enää, mutta whatever. Toivottavasti silti tykkäsitte. Muistakaa sen motivaation näppylää. Se on aina mukava nähdä, että tykkäätte videoista ja sen kokonaisuudesta. Vaikka peli ei niin miellyttäisi, niin se on kiva, että kuitenkin tykkäätte mun jutuista siinä videolla ja tälleen. Eli kokonaisuus. Ja joo, jos olette uusi tilaaja, niin muistakaa tilaaja tai katsoja. Niin tilatkaa ihmeessä kanavaa, niin te näette joka päivä tulee videoita, joka päivä tulee 2. Ja välillä tulee 1, jos mä en kerkeä tehdä 2, mutta pääosin tulee 2 videota. Ja klikatkaa myös nimimerkkiä ja kattokaa tää koko sarja alusta asti, koska se löytyy tuoreeltaan Metsin kanavalta myös. Mutta joo, pitää puhuttiin, että me nähdään taas seuraavassa videossa ja episodissa sitä rataa. Moikka!